tosiaan maailmalla kuohuu. Trump on valittu USA:n presidentiksi ja ensimmäinen toi julkilausuma oli, että USA irtautuu Pariisin ilmastosopimuksesta ja sitten tämä Ukrainan sota myöskin rasittaa ja vie ainakin uutistilaa ilmastokysymyksiltä. Miten sä näet, pystytäänkö me saavuttaa edelleen se Pariisin ilmastosopimuksen 1,5 asteen raja? Mun mielestä on niin kuin epätodennäköistä, että me saavutettaisiin 1,5 astetta. Joskin mä muistan, että Pariisissa on myös se niin kuin 2 asteen, minkä alla niin kuin olisi välttämätöntä pysyä. Ja mä näen, että se on semmoinen, jossa meillä pitää niin kuin kaikin keinoin pyrkiä pysymään sen alla. Joskin mä niin kuin itse ehkä myös haluan herätellä ihmisiä siihen, että meillä pitäisi pystyä vähän paremmin asennoitumaan siihen, että me ehkä epäonnistutaan tässä. Mitä sitten? Ja mä en halua kylvää semmoista jotenkin niin kuin toivottomuutta, mutta musta tuntuu, että meidän pitäisi ehkä kuitenkin pystyä hyväksymään se, että me ollaan tiedetty aika kauan, että asiat menee kohtuu huonosti. Ja se, että näyttää nyt siltä, että vaikka kaikki merkit viittaa voimakkaammin siihen, että meillä on vakavia ääriilmiöitä, niin me oikeastaan ehkä vähän jotenkin enemmän kuin aiemmin, vähintään maailman tasolla, halutaan niin kuin sulkea silmämme siltä. Niin en usko, että pysytään 1,5 asteessa valitettavasti, mutta 2 asteeseen meillä on kaikki mahdollisuudet, mutta meidän pitäisi painaa aika paljon hommia. Mitkä ne keinot sitten olisi? Radikaali fossiilisten polttoaineiden käytön vähentäminen on niin kuin se selkein. Mä ehkä itse jotenkin tässä politiikkakuplassa eniten turhauttaa se, kuinka me tuppaudutaan ajautumaan semmoisille jotenkin ehkä sivuraiteille, kun se niin kuin puhtaat päästövähennykset on niin kuin kaiken A ja O. Että on hyvä tehdä sopeutumista, on hyvä tehdä varautumista siihen, mitä tulee, mutta jos me ei saada niitä päästöjä alas, niin sitten tavallaan kaikki muu jollain tavalla kuitenkin ehkä palvelee vähän väärää asiaa ja väärää tarkoitusta. Ja tämä on mun kritiikki ehkä välillä varsinkin sitten niin kuin tässä niin kuin YK-kuplassa toimiville, että keskitytään nyt siihen, että ei käytetä näin paljon fossiilisia, ei varsinkaan lisätä niiden tuotantoa ja tehdään päästövähennyksiä kunnianhimoisesti.